Hyvää päivää kaikille katsojille tasapuolisesti. Tervetuloa taas unboxauksen ihmeelliseen maailmaan. Ja minähän olen Ville ja tässä on näitä unboxattavia videolaatikoita, mitä minä tässä unboxailen. Joo. Eilen oli sunnuntai, mutta niin kuin nyt kun mä nauhoitan tätä on maanantai ja mä vähän uhosin, että mä ensi lauantaina pidän ton live-lähetyksen. Mitenköhän se oikein meni en osaa sanoa, mutta kaiken järjen mukaan eilen semmonen lähetys oli sitten. Jos ei ollut, niin sori siitä. Mutta todennäköisesti oli ja toivottavasti meikäläisille ei ole kauhean kovaa krapulaa siitä sitten tullut. Ei varmaan ole kyllä, eikö se oli. Keskityttiin vaan katsomaan filmejä, eikö niin? Näinhän se oli. Joo. Mutta semmonen pitäisi olla tuossa ensi lauantaina sitten, ja tää tosiaan tulee sunnuntaina sitten. Mä viime sunnuntaina vähän mokasin, mä yleensä ajastan nää videot alkamaan, tai siis sillä tavalla, että ne tulee julki YouTubeen niin kuin 10 aamulla, mutta mä olin vahingossa pistänyt jostain syystä 10 illalla se. Ja huomasin vasta sitten, kun kaveri sanoi, että hei, missä viipyy jakso, että 6 aikaan sitten julkaisin sen, mutta niin kuin, toivottavasti nyt tämä on tullut ihan ajoissa sitten eetteriin tämä jakso. Ei mitään, hei, kuulkaa, aletaan unboxaamaan sitten. Mulla on tässä laatikko ja mullahan ei jumalauta, hei, mulla on mail callissakin tullut jotain. Ja ui, eikä ihan mitään turhaa kamaa, vaan hollantilainen kasetti elokuvasta Jungle Heat. Tää on joku ihme Taimaa Filippiini tuotanto ja siis tosi pieni putteri tämmönen Vietnam-sota-elokuva, mutta niin kuin tässä oli aika raakoja kohtauksia. Tämä niin kuin nimenomaan ratsastaa sadistisella väkivallalla. Jos te googlaatte ja katsotte YouTubesta, niin sieltä löytyy kohtaus Jungle Heat, Pouring Acid to the Brain. Eli äijän kalloon porataan reikä ja sinne kaadetaan happoa. Ja sen kaltaista matskua tässä filmissä on luvassa. Hui, vittu. Mä oon nähnyt tää joskus niin kuin ihan sikakauan sitten. Oliko mulla VHS-kopio tästä? Siis niin kuin nauhoitettu. Mun kaverilla Ossilla oli tää hyllyssä ja me katsottiin. Siis voi olla, että mä oon nähnyt vaan osittain siitä niitä rankimpia pätkiä sitten, kun Ossilla oli aina kaikkia tämmöisiä erikoisia filmejä. Mutta oli ihan pakko, kun näin huutonetissä tämän filmin, niin oli pakko kyllä ottaa tämä ja verestää muistojani sitten tästä. Tästäkin elokuvasta odotan innolla, että pääsen katsomaan tämän mestarillisen Jungle Heat-elokuvan. Siinä oli mail call, ja hei, toinenkin filmi on tullut postissa, ja mutta se on sitten supersäkis. Ui, kunnon videoväkivaltaa saakeli, perkele, penskoille, niin. Katsotaan nyt tää laatikko ensin. Jaha, kesyttämien yö, Night of the Wilding, onko se sana? Wilding, Night of the Wilding, ja Erik Estrada on siinä, ja Josep Merhi on ohjannut. Eli siis voidaan olettaa, että kyseessä on kyllä PM Entertainment-tuotanto. Eli Josep Merhin filmi, joka on erikoistunut just näihin direktovideolle kuvattuihin kökköfestareihin. Ja yleensä Josep Merhin filmeissä on paljon autojen ruttausta ja veripussilla ryhdytettyjä ammuskelukohtauksia. Toivottavasti tässäkin niitä löytyy. Valitettavasti monesti nämä Josep Merhin PM Entertainmentin julkaisut, kun ne on tullut Suomeen videolle siinä 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa, niin niitä on aina niin kuin tökerösti leikattu. Mikähän se oli se Angels in the City, minkä mä viime unboxerissa esittelin, niin siinä se loppukohtaus on. Se oli niin töksähtävästi leikattu. Se ilmeisesti ampui jollain, tiedätkö, tämmöisellä harppuunalla jotain parittaja pimppiä, niin ampu mahaan, mutta sitä ei niin kuin näkynyt mitään. Musiikki vaan pätkäs siitä, ja mä olin, että juu, tää oli sitä, mihin totuttiin 90-luvulla. Joo, mutta täytyy katsoa, olisiko sitten kesyttömien yö saksittu. Superhuijarit, hei, hetkinen, mullahan on tää. Mä oon tän esitellyt jo jossain jaksossa, ja tässä on toi poliisiopiston Michael Winslow. Se, mikä tekee näitä ääniä, joo, se on tässä. Tää varmasti oli. Oli kyllä jo, mutta siis komedia-elokuva kyllä selkeästi, ja tässä niin kuin on otettu kaikki irti tästä. Poliisiopiston Michael Winslow iskee jälleen nauruhermoihin nyt hienon hotellin superhuijarin. Aha. Vai en tiedä, oliko tämä
siis kuulostaa tosi tutulta, näyttää tosi tutulta, mutta niin kuin voi olla, että mä sekoitan johonkin, koska näitä on niin vitusti, näitä on miljoona tämän tyylistä filmiä. Ei toki kaikissa on Michael Winslowta, mutta niin kuin kuitenkin, you get my point. No, mutta tässähän on kiva kansi. Houkutuslinnut. Pääosissa Adam Johnson, Stacey Abrams, Kathleen Johnson ja ohjaus Karl Ravitch. Nämä nimet ei saanut mulle yhtään mitään, mutta ilmeisesti tässä ei tämä ei voi olla mitään muuta kuin 80-luvun seksikomedia. Todella vallaton seksikomedia Hobart Raukasta, joka joutuu seksihullujen vangiksi. No niin, onko se tossa? No niin. Ai, ai, ai. Kuulostaa kyllä pahalta. Pien Robert huomaa, että tytöt ovatkin houkutuslintoja ja Robert joutuukin jättiläismäinen Gerttien seksioreksi. Hobart Raukka. Okei. Okay. Eli tätä Hobart-äijää raiskataan sitten. Niin kuin. No niin, siinähän on hauska komedia sitten. Ai, ai. Canon Group esittää itsemurhapartio. Joo, Canon Group. Eli tämä nyt ei välttämättä ole Canon Groupin omaa tuotantoa, vaan nämä on varmaan vaan levittänyt Euroopassa tämän elokuvan sitten, näin mä epäilisin, koska näin ne teki tosi paljon, ne levitti elokuvia myös. Produced and directed by Charles Nizet. Joo, ja ilmeisesti kyseessä on toiseen maailmansotaan sijoittuva sota-elokuva. Joo, toinen maailmansota, Pohjois-Afrikka. Liittoutuneiden joukot on tungettu. Joo, koitaisi nyt tarkentaa siihen. No ei se nyt halua tarkentaa, mutta niin kuin joo, sotafilmi toisesta maailmansodasta ja niin kuin erittäin yleinen kasetti, joten ei mä nyt siitä jaksa sen enempää hölistä mitään turhaa potaskaa sitten, kun en ole sitä edes nähnyt. Lain kahdet kasvot, Kevin Bacon näyttää olevan siellä, joo. Chaselle ei ole tärkeää, onko hänen asiakkaansa syyllinen vai syytön. Tärkeää on, että hän voittaa jutun. Nonni. Semmonen asianajafilmi. Joe Don Bakerikin näyttelee tässä. Ja Gary Oldman, oho, noni. Noni, tässä näyttää Kevin Bacon ja Gary Oldman olevan aika lailla urjensa siellä alkupäässä. Kyllä, vuodelta 1989 on tämä elokuva sitten. Joo, ainakin kova näyttelijäkaarti tuntuu olevan tässä. Joo, mielenkiintoinen. Tai no en nyt tiedä, on toinen thrillerihomma. Tusina tuotantoa ehkäpä, en tiedä. Likainen sota, oho, no niin. Canon International presents Dirty War. Ui, ui, jul, Alfred Kassatas, joo, kyllä, eli lisää kannon tuotantoa. No niin, tässä on heti meininkiä takakannessa, if you know what I mean. Hän julisti sodan organisaatiolle, eli siis joku kyttä vissiin vastaan mafia sitten. Paul on tappanut rahasta jo kauan. Nyt hänellä on sitä tarpeeksi ja hän haluaa lopettaa, mutta organisaatio ei koskaan luovu omistaan. Paul saa valita, joko hän jatkaa tai hänen tyttöystävänsä Virginia murhata. Eli hyvin, hyvin tyypillinen pohjajuoni tämmöiselle action-rymistelylle, eli palkkatappaja vastaan niin kuin joko CIA tai sitten joku mafia-organisaatio. No, voi olla ihan katsottavakin kyllä. Ainakin takakansi povaa ihan hyvää. Rajua toiminta. Todennäköisesti Showtimein tyyliin tätä on sitten saksittu taas minuutti tolkulla, mutta niin kuin, mä en valitettavasti tässä nyt videolla osaa sanoa sitä mitään, koska en ole ikinä nähnytkään tommosia kansia, enkä filmiä. Ja tappava viettomuus. No, joku seksijännäri taas. Co-directed by Hugh Parks, directed by John D. Patterson ja pääosissa jotain henkilöitä, joita mä en ole ikinä kuullutkaan. Erottinen thrilleri, voi voi, näitäkin tehtiin niin saatana 1000 kappaletta silloin justiin 88-89. Joo. Et koskaan enää koske minuun sanoo, Beth ja ampuu kylmäveristä miehensä. Bethin toinen minä, miehiä vihaava Kathy, on ottanut vallan. Ahaa, eli tää on jotenkin, tässä on tämmönen twisti, että se on joku tämmönen skitsofreenikko tää Beth. No, okei. Okay. Mielenkiintoinen twisti sekin, joo, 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 joo. Ja todennäköisesti varmaan tissejä piisaa kanssa tossakin elokuva. Hei, näkymätön uhka. Ei, tästä ei ole montaa jaksoa, kun tää varmasti oli tää filmi meni. Oon sen jo varmasti käsitelty, joo, sitä mä en jaksa tota enää käydä läpi. Outo ystävä, eli Tepin. Tämä on semmoinen filmi, mikä niin jotenkin on oudosti kiehtonut. Eli tässä on tää joku tämmöinen niinku
Joku tämmönen ihme nukke. Ja mikä on tommonen tosi, tosi creepin näköinen. Joku tommonen ihme nukke. Mutta siis mä en oo ikinä nähnyt. Mä en oo, siis monta kertaa, siis tää on varmaan aika yleinen kasetti tääkin. Ja on, muistan niinku ihan tosi kiluna katteleni tätä vuokraamossa. Ja tätä, muistan kyllä, että niinku on tätä niinku divarissakin sitten kattanut. Mutta ikinä jotenkin en oo jaksanut ottaa. Ei vaan on niinku sellainen hirveästi kiinnostaa, mutta jotenkin tämä on jäänyt mieleen kummitteleen, että niinku, aika siis hyvä idea tollain, niinku, jos tämä nyt on joku slasheri, jos mä oikein ymmärrän, niin hyvä idea, että jos siinä on tommonen niinku creepy ihmisen kokoinen nukke, niinku se murhaaja, niin se voisi ollakin aika hyvä tota noin tommonen slasher villain kyllä. Mutta menee ja tiedä, ootteko te katsojat nähnyt outoa ystävää pinniä, niin jos ootte, niin sanokaa mulle, onko siinä mitään järkeä katsella sitä. Outoa ystävä. Sitten hei, Blue Iguana. Mitä? Paheen pesä. No niin, onks tää sitten joku tämmö? Vince on palkkion metsästäjä. Kova kundi, joka rahasta hakee kadoksi joutuneita ihmisiä tai esineitä. Tosin viime aikana Vincen bisneksellä menee vähän huonosti, sillä pari viimeistä pakettia hänen pitää noutaa elävinä tulivatkin ruumiin. Ai niin. Joo. Toiminta-elokuva. Blue Iguana. Jotenkin toi nimi on tuttu. Kukas toi äijä on toi? Onks toi? Joo, Dylan McDermott. Joo. En on nähnyt. En osaa sanoa tästä mitään. Mutta nimi on jotenkin tuttu kyllä. Sitten joku tämmönen. Liliani Cavani-elokuva. Berliinin varjo. Canon Group. Kolan Globus-tuotanto, yes. Nyt on tuottajana Menahelm ja Yöram Globus. Oi, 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 oi. No niin, mikäslainen Kolan Globus-tuotanto tämä sitten on? Berlin Affair, erotiikka. Oho. K16, valmistuusvuosi 1985. Vain niin. On vuosi 1938. Hitler valmistautuu marssimaan Itävaltaan. Kotirintamalla taas vahvistetaan ja puhdistetaan kolmatta valtakuntaa kaikin tavoin. No sitten siellä ilmeisesti myös nussitaan. Joo. Eikö tämä Liliana Cavani ole ohjannut myös tämän sen Yöportierin, mikä oli toi sateenkaarikasetti, minkä mä pari jaksoa sitten esittelin. Kyllä se varmaan on, näin mulle tulee tämmöinen alitajunnasta viesti, että näin se varmaan on oltava. Mutta näköjään se on tehnyt toisenkin tämmöisen niin kuin natsiaiheisen erotiikka-elokuvan ilmeisesti juuri niin kuin Menahem ja Yöram Globus on innostunut tästä ideasta, kun ne haluaa aina tehdä hittejä, ja ne varmaan on apinoinut tätä Yöportierin suosiota. I believe so. Sitten taistelutunnus BAT21, Gene Hackman ja Danny Glover, hyvät näyttelijät. Mutta niin kuin, tämäkin on semmoinen filmi, mitä en ole kyllä ikinä nähnyt kyllä. Että tämä, vaikka niin kuin kaiken järjen mukaan mulla pitäisi olla nähnyt, tämä on Vietnam-elokuva, siinä on Gene Hackman ja siinä on Danny Glover, niin miksi mä olet katsonut sitä? Kerta kerran jälkeen operaatio epäonnistui ja epätoivoisena Hamilton alkaa kulua loppuun, sillä Vietcong on hänen kinterillään ja USAn ilmavoimat suunnittelee alueen pommitusta maan tasalle. Joo. Kyllähän tämä vaikuttaa ihan pätevälle tämmöiselle Vietnam Action sota-elokuvalle, joo. Tämä on, niin kuin Future-filmi on julkaissut musta DVD:nkin tässä Suomessa tästä elokuvasta, mutta sitäkään mä en ole ikinä, käsiin se jostain syystä sitten kulkeutunut. Tämä on niin kuin, tämä laatikko on näköjään täynnä Showtimein sinistä kasettia, sori siitä, mutta käydään nää nyt läpi. Oliver Stonein elokuva Wall Street, rahan ja vallan kato. No niin, tässähän on hyvä filmi, tämä on hyvä. Oliver Stonein filmi ja kovat näyttelijät Michael Douglas, Charlie Sheen ja Daryl Hannah on tässä. Kaikki varmastikin on nähnyt tämän elokuvan, mutta jos ei ole nähnyt, niin kannattaa katsoa. Ja muistaakseni jatko-osakin oli ihan pätevä käytiin elokuvissa katsoa sen. Mutta tämä kannattaa katsoa, jos ei sitä ole nähnyt, kyllä. No ei se nyt välttämättä kaikille sovi, tiedätkö, niin kuin jos se ei nyt ole sillain kauhean kiinnostunut tämmöisestä pörssirahamaailma ja tämmöisestä yhteiskuntakritiikistä, niin se ei välttämättä ole teille tämä elokuva, mutta kyllä meikä dikkaa just semmosi. Yeah. Tappakaa Ray. No niin hei, siellä on Billy.
toi, mikä saakelin, Billy Drago, joo, mitäs helvettissä, mulla tuli tommonen tota ajatuskatkos, että mä en muista Billy Dragon nimeä, mutta siis ihme kyllä, tämä ei ole Canon Golan Globus-tuotantoa, koska Billy Dragohan oli vakio pahisnaama kaikissa Golan Globus-tuotannoissa, mutta tää on joku toisenlainen tuotanto. Mitähän helvettiä Billy Dragolle nykyään tänä päivänä kuuluu? Koska niin kuin mies on ollut varmaan viimeksi 90-luvulla jossain filmissä, vai onko? Tietäkää, jos te tiedätte, niin kertokaa heti mulle, missä on Billy Drago. Mä haluan nähdä Billy Dragon, saatana, nyt, heti, niin, saatana. Joo. No, tässä on niin paljon tekstiä, ja niin mä en nyt jaksa lukea siinä. No, okei, okay, vähän luota. Ray Trueblood ja kilpaileva jengin johtaja Spider-Man okay, iskivät yhteen New Yorkin yössä. Spider-Man ampui kylmäveristä paikalle ilmestyneen poliisin ja jätti aseen haavoittuneen Rayn viereen. Eikö se ole vähän tommonen copyright violation käyttää niin kuin tota erittäin tunnettua ja establisoitua hahmo nimeä niin elokuvan niin kuin toisenlaisen hahmon nimenä, niin kuin Spider-Man. En tiedä, mutta onneksi näin on tehty, koska kuulostaahan se hauskalta. Jees. Piti jo syyttää Golan Globus Yoramia ja Golania siitä, mutta sit muistinkin, että eihän toi ollut niitten leffa, koska niitä ei vittu olisi varmasti kiinnostaa hevon vittu. Pennsylvania King. No, oho. Hei, onko toi Keanu Reeves? Oi vittu. On se Keanu Reeves. Mulla on tässä ollut viime aikoina näissä laatikoissa aika monta tommoista niinku Keanu Reevesin filmiä, mistä mä en ikinä kuullutkaan. Ja tää on kernaasti yksi niistä. Pennsylvanian King. Tollain Keanu on siinä haulikko-olalla ja kaikkea tommoista. Tää on ilmeisesti joku jengi-elokuva. Rupert Marchetta. Keanu Reeves kasvaa pienessä Pennsylvanian kaivoskaupungissa. Kaivos on myös Rupertin tuleva työpaikka. Niin on Rupertin isä päättänyt. Mutta punkkari hiuksineen räiskyvä katuinen kapillani ei jääsi eläkkeelle kaivoskuilusta. Niin on Rupert itse päättänyt. No niin. Okei. Lunnasraha. Kidnappausjuttu. Okei. No se on semmonen Pennsylvania King. Oi vittu, ai saatana, ai vittu. Ai saatana, suoraan varpaan päälle. No niin, täytyy olla vähän varovaisempi. Saatana. Vittu, nyt mulla ei edes mitään kekoa, mikä räjäyttää supersäkillä, mutta onneksi se on niin hyvä supersäkkifilmi, että se kyllä niin kuin, sen ei tarvi edes murskata mitään, koska se murskaa niin kuin kaikkien mielet ja sydämet, kun se on niin awesome. Murhaaja soittaa. Anna luuli, että eroottinen soitto oli pilaa. Se oli hengenvaarallinen erehdys. Tääkin varmasti mä oon vetänyt tän, niinku tää on niin tutun näköinen, ja mä oon tätä aikaisemminkin sanonut, mutta niinku sanonpa vielä uudestaan, että voi hyvinkin olla, että mä myös erehdin, koska nää on niin vitun samanlaisia. Kaikissa on, no okei, sitä on hyvä, että Showtimeissa on tää sama sininen layoutti, mutta niinku näissä on välillä nämä kannet on niin samankaltaisia, että niin kuin voi olla hyvin, että mä oon käsitellyt tämän, tai voi olla, että ei, koska mä en muista. Ja kernaasti, siis en tosiaan, mä en oo nähnyt kyllä tämmöistä. Taas niin kuin hyvin geneerinen 90-luvun taitteen eroottinen thrilleri, tai no okei, 87. Voisiko sitten sanoa jo, että se on 90-luvun taitetta? Kai sitä voi sanoa. Hyvin geneerinen eroottinen thrilleri. Joka tapauksessa en jaksa siitä sen enempää. Antaa mennä vaan. No niin hei, nyt on kyllä tosi siisti kansi. Tässä tapahtuu vaikka mitä. Tää on just tätä perinteistä hyvää settiä, mitä 80-luvun kannet oli täynnä. Niin kun näistä mä tykkään. Tää on vaikka mitä tapahtuu. Niin kun, tosi hieno. Kyseessä on varmasti ilmeisesti jokin sorti komediafilmi. Toimintakomedia Down the Drain. Joo, näyttää hyvälle. Ainakin ton kannen perusteella. Mutta niin kun, mitäs siellä tapahtuu? Victoria Scali, Andrew Stevenson, menestyvä Los Angelesin juristi. Menestyksen salaisuus on asiakaspiiri, joka on kuin suoraan maailman kukaan kukin teoksesta. Victor toteaa vihdoinkin, että rehellisyys ei kannata ja suunnittelee kaikkien aikojen pankkikeikan. Hänen asiakkaansa gangsteripomo Dick Rogers lupaa nimittäin maksaa hänelle $20 miljoonaa pankin tallelokerojen sisällöstä. No niin, se oli tämä on tämmöinen pankkikeikkafilmi sitten. No niin. Oo, en tiedä.
voi olla ihan hyvä. Tai sitten... Yes. Hei, sit vähän eri sorttia. Nyt meillä on Frankenstein, klassikko elokuva. Eli James Whalen ohjaama 30-luvulta tämä ihan ensimmäinen Frankenstein-elokuva, missä näyttelee toi Boris Karloff, kuuluisaa nimikkoroolia. Eihän se näyttele Frankensteinia, vaan nimenomaan Frankensteinin hirviötä. Eli kannessa hän on sitten Bela Lugosi, kun tuo Boris Karloff. Ja tämä on siis kyseessä on Chic Video UKX. Kasetti, myyntikasetti, ja kuten kuvasta näkyy, niin siis pahvikantinen, joten niin kuin varsin arvoton reliikki. Mutta se, mikä tekee tästä hienoa, että tässä on täsmälleen samanlainen leiska kuin mitä siinä Suomi-vuokrakasetissa. Se olisi kyllä niin kuin aika makea saada hyllyyn kyllä. Mutta niin kuin, no, kai tämäkin nyt kelpaa kiireemmäksi aikaa sitten, joo. Frankenstein, Niin. Oo, mä sen nähnyt kyllä niin montakin kertaa, mutta niin kuin, mitä mä sen selittäisin, mitä ei tästä elokuvasta olisi jo sanottu, niin kuin yksi näistä varhaisista kauhuelokuvan esi-isistä kyllä on tässä, ja hieno elokuva kyllä. Kenties varmasti monelle, kuten mullekin varmaan, niin kuin on kyllä semmoinen kuitenkin niin vuosikertaa, että se vaatii vähän semmoista niin kuin keskittymistä, siis niin kuin vaatii vähän ajatukseen tottumista, että alkaa sitä katseleen, että niin kuin, ei mikään semmoinen, että pistäpä se nyt jotain pyöriin, mutta kuitenkin niin klassikko teos. Täällä oli tämmöinen joku lehtileikekin oli sisällä. Tämä on joku lehtiarvostelu. James Whalen kauhuelokuva klassikko 4,5 tähteä sunnuntai 17.30 HTV-elokuvakanava. No voi vitsi, tämä on kyllä vanha lehtileike. Tässä on joku, mitä, katso lehdestä, mutta niin kuin, olisi mielenkiintoista niin kuin tietää, että mikä tämän päivämäärä on. Koska HTV on... Eikö HTV on entinen PTV, ja PTVstä sitten tuli kanava nelonen, eli siis nyt puhutaan varmasti, niin kuin tämä on 90-luvun alusta tai jotain. Ei vittu, mulla tuli sellainen paha fiilis, että kai tähän on varmaan nauhoitettu tämä HTV-versio niin kuin varmaan suomenkielisellä teksteillä päällä sitten, ihan varmasti. Varmasti joku on nussinut sen sillä. No, sen näkee sitten. Jos kerta näin kerta olisi, että joku on siihen nauhoittanut päälle, niin toivottavasti edes on pitänyt mainokset siinä välissä, koska nehän on hienoa nostalgiaa katsoa näitä 80-luvun, 90-luvun alunkin mainoksia, jotain semmoista. Mutta katsotaan minkälaista se on sisältönä. Naaras riista, pirusoiko, oi, nyt on hieno kansi. Australiaiselokuva Naaras riista, Fair Game. Ai, tää on kyllä, joskus mulla oli tää hyllyssä, mutta niin kuin muistaakseni tää oli ainakin siihen aikaan, siis tosi kauan sitten, niin kuin pidin tätä tylsänä ja vein tämän vaihtoon, mutta onhan tässä vitun komea kansi, tommonen vähäpukeinen nainen, mikä on sidottu tommosen ison hummerin tai ison maastojeepi nokkapellille, ja sitten siellä on miehiä, joilla on metsästysaseet, eli nääkö sitten niin kuin metsästelee naisia vai? He metsästävät häntä, he käyttävät häntä hyväkseen. Nyt heidän täytyy maksaa takaisin hengellään. Mad Max, Road Warrior, ja nyt Naaras riista. Oi. Okei, sait myytyä. Alfa Panorama Film Video askeettisuudellaan viehättää kyllä. Niin kun, tässä ei ole mitään tommosia Showtime-tyylisiä pitkiä romaaneja takakannessa, vaan niin kun, siinä on 3 lausetta, 4 lausetta, ja sitten that's it. Oi. Ai saakeli, joo. Tää ei ole kyllä mikään kauhean yleinen kasetti, että kyllähän, siis olen nähnyt pari kertaa huudessa, mutta kyllä se aina on mennyt, monta kymppiä on ollut sitten hinta, tai yli 20, enkä ole sitten raskinut siihen lähteen, mutta onneksi se nyt löytyi täältä. Oi, saatana. Siinä, no se oli hyvä lopetus tänne, siis oli kyllä aika semmoinen keskinkertainen boksi, ja viime Unboxerin boksi oli kyllä kans vähän semmoinen niin kuin, tosi vaatimaton setti sieltä, mutta niin kuin, välillä niitä on, ja kyllä sieltä hyviäkin on tulossa sitten niin kuin vastaisuudessa, mutta niin kuin välillä on tämmöisiä vähän köykäisempiä laatikoita, niin, mutta
Tätä köykäisyyttä kompensoidakseni minulla on ilo ja kunnio esitellä teille. Supersäkki! Jai, ui, saatana, vittu, perkele. Väkivallan enkelit. Ui. Videoväkivaltaa suoraan videoväkivallan kuumimmalta aikakaudelta 80-luvun alkupäästä. No, monikin voi nyt kysyä, että mitä vittua on Väkivallan enkelit? No, Väkivallan enkelit on sama elokuva kuin tämä tässä. Eli Kadun soturit. No, joku tietysti voi kysyä, että mitä vittua sitten on Kadun soturit? No, sehän on italialainen elokuva Violence for Kicks 70-luvun puolelta, olisiko 75-76 tai jotain. Pääosiossa on Antonio Sabato ja joku Pierre Marfurt. Mutta se, mikä tästä tekee erittäin hienon löydön, eli tämähän on toi, mikäs tää Nevmovie Production Presents. Eli Nevmovie Production julkaisu. Itse asiassa onks tääkin Nevmovie Video? Joo. Tää on Nevmovie Production julkaisu. Ja tää, toisin kuin tämä, on leikkaamaton versio tästä Violence for Kicks -elokuvasta. Se, mitä tässä on enemmän, on ehkä joku 10 sekuntia. Ja se on joku raiskauskohtaus, missä naisen naamaa vedetään niin kuin piikkilanka-aitaa vastaan. Se kohtaus on tässä. Ja ymmärtääkseni myös kansainvälisellä mittakaavalla tämä on niin kuin erittäin harvinainen, että tämä kyseinen kohtaus löytyy tästä. Että niin kuin, en mä tiedä, onko sitä vieläkään julkaistu missään DVD-formaatissa tätä leffaa. Voi olla, että on ja on väärässä, mutta niin kuin, kuitenkin niin oikein hieno julkaisu ja oikein upeat molokannet tässä ja erittäin hyvässä kunnossa olevat molokannet. Harley Video on sen sitten ominut itselleen tämän väkivallan enkelit sitten, joo. Mutta se on nyt vihdoinkin siinä ja siis tämähän on myös kuuluisa tämä elokuva siitä, että jos en nyt väärin muista, niin tätähän on myös Suomessa A-studio-ohjelmassa käytetty esimerkkinä siitä, kuinka videot turmelevat suomalaisen nuorison, eli näytettiin pätkiä. Mä en tiedä mikä pätkä, oliko se just tää piikkilankaita pätkä, mutta niin kuin kuuleman mukaan tästäkin filmistä on näytetty pätkiä tässä kyseisessä pahamaisessa dokumentissa. Saakeli, olisikohan jollain sitä nauhalla? Hei, jos teillä jollain niin kuin on nauhoitettuna tää kyseinen A-studio, niin pistäkää ihmeessä YouTubeen. Mäkin haluaisin kyllä nähdä se. Eli se on joskus 80-luvun niin kuin 84 tai 85 lähetetty, ja siinä niin kuin taivastellaan videoväkivallan pahuutta, ja siinä oli muistaakseni Maniacista on, tästä on, ja jostain muusta, oliko Nightmareistäkin on. Ja siis hei, sori, jos ei ole tästä, mutta niin kuin näin mä muistelisin, että on, mutta niin kuin mä en nyt kaikkea pysty aina ulkoa muistamaan, että jos on väärässä, niin ei mahda mitään. Jees, siinä se on. Ja ai, tässäkin on kyllä tosi siisti kansi. Ja siis tästähän oli leikattu tästä, ja tää on huikeesti yleisempi tää. Mutta ei sekään kyllä niinku mikään ihan joka kioskilla vastaan kyllä enää kävele, että niinku varmaan nimenomaan cool nimi ja niinku tosi cool kansi, niin on kyllä niinku aiheuttanut sen, että tämäkin versio on tehnyt kauppaansa. Mutta siis tää on lähes mahdotonta kyllä löytää yhtään mistään, ja ja nyt täytyy taas myös tässä kohtaa sanoa, että niin kuin viimeksihän mä esittelin muutama jakso sitten tuota ennustosta tuolla ja maksoin sitä 150€, niin sanotaanpa nyt näin, että tässä tehtiin nyt taas uusi henkilökohtainen ennätys meikäläiseltä, että oli tuossa tämmöinen vähän tämmöinen privaatti huuto erään toisen keräilijän kanssa ja siis tämä keräilijä, keltä mä ostin tämän, ja meillä oli semmoinen Messengerissä tapahtuva privaatti huuto siinä. Ja tämä nimi, tai siis hinta sitten kipusi sinne 170€, että
Kyllä, minä olen idiootti. Täydellinen idiootti. Mutta onhan se hieno. Onhan se hieno kasetti ja siis niin kuin vitu harvinainen ja leikkaamaton. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä se muutama 10 sekuntia, niin kyllä se äkkiä tulee kalliiksi sitten. Ja hei, tässähän oli tosi siisti takakansi, tosi hauska teksti. Vavahduttava elokuva nuorisorikollisuudesta, huumeista, erotiikasta ja väkivallasta. Elokuva, jossa jännittävät taka-ajotilanteet, karate-taistelut ja hurjat moottoripyörällä kuoleman kanssa leikittelyt seuraavat toisiaan. Moottoripyörä kaksintaistelu, joka täytyy nähdä. Mä en kyllä millään muista tästä elokuvasta moottoripyörä kaksintaistelu. Siis kyseinen leffa on saatana huono. Sekin vielä. Että, siis tosi kämmästä niin kuin roskaa, mutta niin kuin tavallaan jos siihen pystyy, kun asennoituu siihen oikealla asenteella, niin kyllähän tätä voi pitää niin helvetin hauskanakin kyllä. Että kyllä tässä saa nauraa, jos on tämmöinen trash-dikkari kuin minä. Ja niin on hyvä filmi siihen kyllä. Jees. Ai, ai, ai. Yes. Vittu, yes. Ai vittu, väkivallan enkelit. Nyt voin yhden rastin taas poistaa tota noin, niin, tuolta niin kuin wanted-listalta sitten, että ei, se on siinä. Oi. No niin, tässä tuli taas yli puoli tuntia rupateltua niitä näitä. Tosiaan toivotaan, että seuraava laatikko on sitten vähän tota noin niin vähän parempi kuin tämä. Mutta niin kuin nähdään sitten. Niin no joo, no mä koko ajan unohdan, että siis tämähän jakso tulee ulos silloin, kun mä oon pitänyt jo sen live-lähetyksen, joten niin kuin, eihän mä tässä mä voi sanoa, että nähdään siellä live-lähetyksessä, mutta niin kuin, sanotaan, toivottavasti oli eilen hauskaa ja kiitoksia hei, kiitoksia jälleen kaikille katsojille, että jaksoitte katsoa mun juttuja näinkin pitkään tänne ja muistakaa tilata tätä kanavaa ja kaiken näköistä muutakin. Mennään noihin osoitteisiin, mitä mä oon pistänyt näitä linkkejä, niin menetään sinne ja pidetään jatkot siellä tai jotain. Pistäkää kommenttia. Jne, vittu, musa soimaa. Woo! Moro!